Tervetuloa Hajoska mittaa TV:n pariin. Tässä jaksossa käydään Dockerin alusta läpi. Katsotaan mitä kaikkea siellä on, miten sitä voidaan huoltaa, mitkä on ne oikeat toimenpiteet, varsinkin nyt syksypuolella, kun lähdetään talveen vasta kelekkaa parsimaan nippuun, niin mitä siellä tulisi ottaa huomioon ja tehdä. Tässä jaksossa on tiedossa momentteja, säätöjä ynnä muuta. Katsotaan miten pitkä jakso tulee. Mutta aika semmoinen kokonaisvaltainen basic juttupaketti kyllä on tiedossa. Jos tykkää tästä kontsasta, pistä ainakin peukkua, vähän kommenttia ehkä. Ja ehkä jopa suosittele jollekin kaverillekin. Ja totta kai se tilausnappi pohjaa. Laitan kahtomaan. Ihan ykköshommanahan se on tietysti pakki auki. 15 ja vähän siihen räikkää. Ja täältä otetaan kanssa nyt 15 telan löysytys. Aika hyvä. Seuraavaksi otetaan sitten telan löysälle. Tässäkin niin 10 sitä lähdetään liikkeelle. Ja näitä kannattaa aina vähän niin kuin vuoron perään löysytellä, että ei kannata heti niin toista, vaan täysin ja sitten tuo akseli menee ihan vinnin. Äänikkäästi. Siinäpä se olisi. Tältä se näyttää tämä telasta täysin löysänä. 17. Tässä on nyt semmonen homma, että minä olen yleensä tykännyt ottaa nämä etupultit ensin poikki ja sitten lasketella tuo vasta takkaa alas tämän alusta. Sehän tarkoittaa meillä sitä, että ensin tieltä pultit auki. Kuusiokolo H6 tuosta noin ikkäästi. Katsotaanpa kääntyykö tämä mihinkään. Yes. Ja sitten 17 tieltä toiselta puolen. Tuolla näkyykin tuo vasta, mutta näin. Ja jätän tuohon heppiin tuo silleen, että kun me tiedetään, että se nyt lähtee sieltä pois, niin mennään tuo toinen puoli löysyttelemään enistä. Otetaan sieltäkin mutteri pois. Ja sitten vähän polovella annetaan tukkeisiin. Joo. Ai vittu. Ei saatana, sehän tuli iloisesti sieltä. Toistane. Tässäkin kannattaa muistaa, että kaikki nämä alustan pultit on 10.9. Vähän enemmän sitten momenttia. Pyörii nätisti. Mä vastaan sinne 17. Joo. Nice. Tieltä sen vaan pitäisi pujotella sitten ennen poikkeja. Siinä se nyt on. Sitten tuo telaston tuohon pöydälle ja voitaisiin vähän analysoida tätä anatomiaa tässä ensin. Ja nämä on tosiaan liukurungot tässä näinikkästi. Aika kriittinen osa siinä mielessä, että ei olisi ainakaan vääntynyt pahasti. Normaalisti, mitä minä olen nähnyt niitä vääntymisiä, niin on tieltä perästä. Eli tämä niin kuin vähän taipunut tuonne päin. Mutta nykyään on tätä ainevahvuutta kasvatettu, tätä korkeutta tässä jonkin verran. Niin kuin tiedätte, että se palakki aika vaikeasti siinä vääntyy. Sitten tämä voi niin kuin mennä tämä takaosa kierro tällä tavalla, että nämä vääntyy niin kuin kierroon tuosta. Se on tyypillistä ja yksi tosi tyypillinen juttu on kanssa murtumat sitten näissä kohdissa, mikä tieltä saattaa olla sitten murtumia tullut ihan tuosta niin kuin vaikka halennut sitten läpi tuolla, että ne on semmoisia aika tyypillisiä juttuja.
Sitten siellä on kaikenlaisia puslia siellä telastossa, niin kuin siellä, missä kaikenlaisia liikkuvia osia on. Esimerkiksi nämä, niin nämä on jotakin metalliseosta, ei enää niin kuin messinkiäkään ole, eikä alumiiniäkään, ehkä ihan puhasta. Ja sitten täällä on tämmöinen teräsholoukki sisällä ja sitten on tämä itse takapukki tässä. Ja minä oon pikkusen sipaissut näihin aina rasvoa, kun laittanut tämmöisessä huollossa ne takaisin, että ne nyt ei ihan helise tässä niinku valtaa mennä. Tuskin se rasva ainakaan mitään haittaa. On tässä edistystäkin sattunut vuosien varrella. Muistan, taisi olla siinä minun edellisessä 19. RE:ssä, niin nämä on muovia nämä holokit tässä. Muovia, jumalauta. No ei niistä ollut mitään jäljellä yhden kaavan jälkeen, nämä piti uusia joka kausi. Täällä on tietysti holokit, nämäkin me käytetään kohta auki ja katsotaan, tarkistetaan kunto, puretaan tämä pukki tästä näinikkäästi. Takaiskari. Niin, ei se rasva ja pahittaa olisi. Joo. Takaiskari. Siihen me vaihdetaan jouskohta, vaihdetaan vähän keppeempi. Tämä on 5-vitoinen. Nyt niin vaan 50 olisi ollut. Mahtaa olla 50, niin pannaan siihen takaisin tämä vakio 4-vitoinen, 45 newtonmetriä jousi vakiolla. Aivan jousi. Sitten katsotaan tätä, että käytetäänkö me tuota auki. Etuiskari tai etupuki-iskari, keski-iskarina myöskin tunnettu. Miksi keski-iskari? No, keulassa on kanssa 2 iskarit. Rajoitinremmin kunto, onko se niinku direktiivien mukaan, niin joskus näkee niinku ratkennut ihan paskaksi. Tämä on siis etupukki, tämä osa näin, mikä siinäkin on samanlaiset puslaviriitykset tässä eessä. Kipataan kylelle. Mitäs täältä allalta päin sitten näkyy? No, tietenkin liukumuovit. Eli nämä on liukumuovit, tarkoittaa sitä, että telaa rullaa metallisologian varassa. Näette vielä äänikkeästi. Ja sitten täällä näkyy näitä telapyöriä, muitakin tämmöisiä oleva. Pari akselia täällä on. Etuiskari akseli tuossa noin ikkäästi. Tämä suoruus on semmoinen, mikä soittaa mennä aina välillä vinnoon. Ja sitten täällä on tämmönen. Ihan eka ennen kuin ruvetaan purkamaan tätä enempää, niin sehän me voitaisiin tehdä, että nakataan tuonne ahven vaakkaan tämä. Ja katsotaan mitä se sanoo niin kuin painon puolesta. 24,1 kiloa. Kaikki ne saa mitä. Eipä ole muuten kaikki vielä. Tämä saatanan kuraläppähän se niinku vakiona on näissä vehkeissä. 25,7 niinku tavallaan semmonen jousittamaton paino. Joo, lähdet tähän takaisin tuohon pöydän viereen. No niin. Lähdetäänpä kahtelemaan sitten, miten me tätä ruvettaisiin purkamaan. Perkele. Ja 13 lähtee. Kaikkihan meistä tietää, miten vaikeassa paikassa tämä tuolla kelekan alla on. Varsin niin kuin knapit on jäässä, kaikki on jäässä ja muuten niin kehtuttaa. No, tässä on näitä pykäliä tässä rajoitinremmin asettelukohdassa. Niin tämä alihan meillä tarkoittaa sitä, että rajoitinremmi on kaikista niin sanotusti pisimmällä. Eli tämä jousi on mahdollisimman pitkänä tämä keskijousi. Me voidaan kiristää sitä asetusta, kun me nostetaan tätä rajoitinremmiä. Lyhennetään rajoitinremmiä, eli nappaillaan tätä ylempiin pykäliin. No mitä se hyvä jää? Se hyvä jää sen, että mitä ylempänä tämä remmin kiinnityspiste on, sitä tiukemmassa etujousi on, mikä tarkoittaa sitten sitä, että telaston kulma kääntyy tuolla kelekan alla enempi silleen, että meillä tulee, jos me mietitään tasaiselle kentälle tuota kelekkaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että siellä olisi niin etuosassa, puhutaan tästä osasta, niin vähempi painetta
ja se paine on siellä takana enemmän. Eli se kulkee niin kuin tämmöisessä kulmassa, mikä sitten parantaa esimerkiksi nousukykyä jyrkässä rinteessä siinä mielessä, että meillä sukset pysyy kelekasta matalammalla ja telalla on enempi pinta-alaa siihen lummeen nähden sitten näin. Jos ajatellaan niin kuin toinen ihan ääritilanne, mikä ei tietenkään ole, kun tämä on tässä alimmassa pykälässä, mutta että jos meillä niin kuin tämä olisi pisimmällä ja tela olisi niin kuin tälleen, sehän hakkeutuu siellä lumen sisässä kääntymään sitä lunta vasten, mutta sitten meillä sukset on täällä ylhäällä. Se kelekka kulkee aina pystyssä ja kaikki tietää umpista ajan, mitä silloin tapahtuu. Se kaivaa itsensä pystyyn. Se tässä on. Toki sillä on hirvittävästi paljon käsiteltävyyteen liittyviä asioita muitakin, mutta se on vähän mieltymyskysymys. Oletusasetus on ohjekirjan mukaan tuo keskipykälä ja sitten sitä voi lähteä niin kuin tiukkamaan. Se on semmoinen ehkä leikkisä ja yleis pykälä. Tuo on sitten ehdottomasti semmoinen leikittely, semmoinen keulimismoodi enempi ehkä. Ja tuolla ylhäällä sitten on, kun lähdetään tuonne vuorille ajamaan, niin mulla ainakin tuolla sitten, että se nousukyky ja etenemiskyky olisi mahdollisimman hyvä. Jaa, se lentisi. Sille jos miettii, niin paljonko tuo iskarin pituus sitten kasvoi nyt, kun mä otin tämän pultin poikkeen. Mitä tuo olisi? Sentin verran ehkä suunnilleen. Sen verran se on niinku luimussa tuo iskari. Ei mitään, iskarit irti. Ei mitään, 17 sillä lähetty. Tämä on sama paras pultti ja osa ylipäätään ikinä tästä hommasta. Niin tämä tietysti etuiskari eli keski-iskari. Alapuoli. Ai saatana, että rupeisi jo ärsyttämään. Jaa, se on aika löysällä ollut tuo. Tää on aika tiukassa. Tarvitaan PRP alkuperäinen kuusiokolon jatkovaras. Tarvittaessa sopii kahvan lämpärinkin, jos haluaa. Taas mennä roskiin ne kaikki saatana ruitsit. Lähtihän se pois. Tuosta auki ja ei muuta kuin pultti pois. Ja täältä pyöräytetään sitten tämäkin näinikkästi pois. Ja tämäkin on tämmönen, että tämmöisiä ihmeellisiä muoviholokkia. Sitten vähän niin kuin joka lähtö. Sitten on tämmönen, sielläkin on muoviholokki. Sitten tulee muovittua. Sitten on rikka, ihme kun se ei ollut muovia. Nyt saatana muoviholokki pyörämpi tästä. Muoviholokki. Rikka. Ystävämme massavasara. Tästä niinku valloo vasta kahtoo. Niin tuohan on ihan soikkea tuo reikä tuossa. Voi hyvää tavahtua. No siinä se nyt on. Noin. Tämähän me voitais käyttää auki ja katsoa, että mitä tästä näistä saapi irti. Pultin puolella 17 ja mutter on 15. Semmoista peliä. Tiukkaan laitettu. Sama homma näkyy menevän näissäkin. Eli metallisovite on vähän tuommoista jousityyppisyyttä tuolla olemassa ja siihen tulee tämä holokki, mikä on näköjään holoja ihan lähtökohtaisestikin.
Ei mitään niinku semmoista rasvapintaa on näissä olemassa. Ne vaan niinku helisee tuolla menemään. Ja tästä voi katsella tätä kuntoa, että onko tää niinku, onko tässä halakeemia tai muuta. Minusta näyttää, että ei tässä kyllä nyt minun tapauksessa. Nämäkin ne tekis meillä käytte auki, kun jotenkin tuntuu, että mäkin... Mitenkä mä niinku voipi olla tämmöstä? Kysynpä vaan, että mitenkä mä voipi olla niinku tämmöstä? Ei helvetti. Huhhuh. Ei hyvää tavaata. Nää näkyy olevan samanlaisia nämä kaikki puslet. Ei hyvää helvetti. No sitten kääntöpyörät. Katsotaan mitä näistä. Okei. Alumiiniholokit. Joo. Muovinen juttu. Jaa, siinäpä se olikin. Nice. Nice juttu. Tällä on jotain erikoista tapahtunut, kun tää on ihan syöpynyt tuommoiseksi. Suht ok. Lieppokka pahasti. Tämä lieppo pikkus. Ehkä se on tuo kumivuokäys. Kyllä pääsin tuossa pohtimaan ihan vakavissa, että kun ei ole niinku pakko ottaa pois. Ja kaikki nuo avaimet, millä minä tässä yritin, niin ei hievahtanutkaan tuo mutteri tuossa, että uskaltaakohan tässä edes yrittää. Saatana, kun se katkee tuo pultti tai jotakin hyvin negatiivista tapahtuu, niin mielenterveys kärsii. Kyllä se liikkuu. Suoraan sanoen vähän jo pelotti tuossa, että niin kuin tässä on pusla samassa. No vittu. Tänne pitää muistaa hyvät lukitteet näköjään laittu sitten. Pukki irti, saatana. Irrotettu, että ei teidän tarvi irrottaa, jos ei niinku ole välttämätöntä. Nuo on kyllä tiukassa nuo pultit, ei sinne niinku mihinkään pääse. Pannaan etupukki tuolle noin ikkäästi. Sittenpä tässä ei tähteenä olisi ennen kuin antistabit. Ja sitten tuossa on tuo välipuliikka. Tässä on nyt liukurunko sitten. Ihan irti. Minä nyt en tiedä sitten, miten minä tämän suoruuden sen kummemmin mittaisin. Ja niin kuin tästä nähdään, niin näkyy liukumuovissakin niin sanotusti pintaa olevan vielä jäljellä. Sitä ei valitettavasti tähän remonttiin päästä vaihtaa. Toinen, mitä tästä kannattaa katsoa, niin on tietysti silmämääräisesti kaikki halakemat ynnä muut. Että esimerkiksi nämä reijän ympärykset, niin täältä huomaa kyllä semmoiset hiushalakemat ihan selkeästi, jos niitä on. Joskus niitä näkyy olevan kyllä, että varsinkin nämä pukkien kohdat. Näin säikähe, että tuossa on hiushalakemat, mutta se on nuormu. Ui saatan. Pannaanhan vielä ahvenvaakkaan kuitenkin siinä roikkumaan tuo. Mitä se siinä sanoo? 3,6 kiloa kappale. No siis raapia ja tuo, mutta puhutaan ehkä parista saasta rammasta sinne. Okei, räikän suunta käännetään toiseen suuntaan nyt ja ruvetaan lyömään kassan päin. Minä kävin kaikki nuo pultin reijät ynnä muut suoruudet näistä läpi ja minun silmäinen näytti olevan ok. Tässä kassasvaiheessa minä jätän kaikki pultit pikkusen löysälle ja sitten lopuksi kassailin, kun
Siinähän käy silleen, että jos hampaat irveen momentti näitä vettää, niin tää niinku voi vähän jännästi kierroon jäädä tämä koko, vaikka esimerkiksi näänikkeästi. Tää pitäisi kuitenkin aika lailla silleen linjassaan pysyä sitten loppujen lopuksi. Lyödään kaikki muut paikalle ja kiristellään vasta sen jälkeen sitten. Alright, oli sitä rasvanlaitosta puheen, niin mulla on nyt tämmöstä Mobilux EP2. Tämä kestää aika hyvin pakkasta ja vähän kaikkea. Eihän tämä mitään semmoista, mitä tuossa somevideossa tuolla internetissä näkee, että sillä kehuttaa LE 1322, niin eihän tämä niin semmoista tappirasvaa ole. Sitä voi käydä laittamassa, mutta tilannehan on nyt se, että minä en pääse nyt tästä kaappaan lähtemään ihan niks-naks, niin nää nyt vaan tämmöstä ja se on keleppo meille tähän homma hyvästi. Ja pyöräytetään nämä rasvat sitten, että sitä vähän niin kuin joka paikassa siellä on. Ylimääräisen kanssa pärjää aina. Sitten pannaan tuo simmilevy tuonne ja se onnistuu. Tän pyöräyttelemään tuonne. Tiedänpä semmosiakin kelekkaukkoja, mitkä on laittanut perkele rasvanippoja näihin ihan. Niin kuin asioiksi. On laitettu rasvanippoja. Se on aika pro-toimintaa, jos ei. Se on 120 newtonia on se momentti, mihinkä tämä pannaan. Ja silloinhan se siihen pannaan. Noin ikkeästi siihen sen naksahti. No, 120. Jotenkin paljon mukavamman tuntunen on nyt tuo, kun tuossa on tuo rasvat tuolla välissä. No on se ihan eri makuinen. Aivan siis eri makuinen kuin puhistetua ja muuta. Alright. Vähän ruostetta poistelin tuosta ja muuta ja sama homma näihin takapukiin juttuihin. Nää on ihan jotenkin niin rihvelit kuin olla ja osaa. Rihveli tarkoittaa siis semmoista nippanappalaatua, että miten saadaan joku homma niin just toimimaan. Tuona ja noin ja toiselle sitten sama homma. Ollaan sen verran tunnollisia remontteeroijia tässä, että pannaan tämäkin momentti. 32. Oi, se on siinä. Selvä. Okei, tässä on tuo kokkoomisjärjestys, niin aksel tietysti lyö läpi. Sitten tullaan nämä rikaat. Näin. Sitten tullaan nämä helvetin muovihalokit. Näin. Sitten tulee nämä pyörät, missä lukkoo kumpi on ulospäin. Näin. Ja sitten tullaan nämä holokit niin kuin näin. Yes. Sitten me pannaan tämä koko paska vielä näin. Tuonne väliin pitäisi suoha. Hyvä. Sitten meillä on nämä pultit. Okei. Ja sitten meillä on vielä tämmöiset tänne, mitkä tulee liukurungo ja tuo akselin väliin. Hyvä. Ja katsotaanpa ensin toinen puoli ja sitten toinen puoli. On jotenkin hämmentävä helppo ollut tähän asti. Ja sitten tässäkin pultissa muistuu, että täällä on tämä rikka näinikkästi. Sitten pitää saada se muoviholokki, muista, että siinä on se konneistus, niin konneistus muoviholokki. Sitten vielä sekin sattumaan kohilleen saa. Miettikääpä tätä ihanuutta tuolla jossain, missä on huonot valot ja huono asento ja kylmä ja vaikka ja mitä laitonta. Niin.
Siinä se vaan on, joo. Tästä momentista minä en ole ihan varma, mutta mä panin 120 siihen. Siitä syystä, että tämä on aika kriittinen kuitenkin tämä akseli tässä. Ja se yleensä kieli siitä, että siihen pitää laittaa vähän momenttia. Minä olen vähän jo esivalmistellut tässä näitä juttuja. Nämä puslat, missä ei lähtökohtaisesti ole rasvaa, mä laitoin pikkurasvan niihin. Ne tulee sieltä sisäpuolelta ulospäin. Tämä on takapukki molemmille puolille äänikkäästi. Ja sen jälkeen ruvetaan sorhoamaan se tähän paikalle. Ja se on niinkin yksinkertainen, että lyö vaan pultti läpi tuosta. Näin. Näin. 61 newtonia on se meidän momentti. Vähän tämä on tämmönen joka suuntaan lonksu, mutta tämmönen kai se tarkoituksellakin on sitten. Heitellään takaa iskari vielä. Johonkin pikku salavat päihin. Tässä meillä on tämä taka-akseli. Tämäkin on syytä katsoa, että tämä on suhteellisen suora. Pannaan tämä pyörä tähän. Sitten tämä tuohon. Ja huom, täällä on nämä rantit. Pannaan se siihen. Ja ei panna sitä näin päin. Vaan pannaan se näin päin. Näinikkäästi. Se on aika hyvä siinä. Ja sitten meillä on vielä nämä alumiinikorkit näihin päihin. Ja noinikkästi. Ja tämä pello on oikeastaan aika hyvin. Sitten tämä antaa niin periksi tämä koko vähän, että ei siinä mitään. Otakoon tuosta paikalle vaan. Ja pitää laittaa niin tuo alkuperäinen roiskari tähän nyt samalla. Ja vittu. No niin, ja sitten pannaan se pultti vielä tuonne paikalle. Missähän se on se saatanan koko pultti, vittu. Voi vittu se tuossa. Sitten vaan rohkeasti läpi heppiin ja remmi pitäisi laittaa vielä paikalleensa alaspäin tätä joosta, että se menee tuonne ja pannaan tuohon kakooseen. Se on semmonen tehasasetus. 13 panna 62 newtonia. Se on aika semmonen hyvä ollut Ja itse asiassa se on tuo PRP-ohjekirjankin mukainen momenttia. Mehän jätettiin tarkoituksella näitä vähän auki silloin, että nyt veettää sitten oikeassa momenttiin. Siinäpä se olisi meillä telasta nyt huolettuna ja käyty läpi ja pultit kiristetty oikeassa momenttiin, punnittuna, rasvattuna. Seuraavaksi nakkastaan se tuonne telaan sisään, vaan ensin sen kummempaa. Tänne näin rohkeasti ja vittu meni. Ai jotain jäänyt laittamatta, kun meni niin helppo oloisesti. Tässä on nyt nämä puslat ja näähän tulee näin päin. Pultti läpi. Rikka molemmille puolille, että kun sulla on nyt se pusla tuolla paikalla, niin rikka tullaan tänne ja mutteri sitten tuo näinikkäästi. Minä laitan tuohon rasvat palaamiksi ja pistän ne tuonne paikalle. Nämä on hyvä käydä läpi ennakkoon, nämä paskat ja ruostet pois. Ja paikalle laitossa kannattaa muistaa se, että kun sä pujotat tuota etupukin yläpäätä paikalle, niin sillä on tuommoiset haitat tuolla telatunnelissa. Se pitää aika lähelle nätisti asettua sen hologin siihen, että se männöö kunnolla.
Tuokin tippu josta tyhjistä tuo. Pikku avustuksen. Nyt 62 newtonia on se momentti. Noin. Yes. Seuraavaksi telan tiukkuuden säätö. Ja minä olen pitänyt sitä pikkusen ohjearvoa löysemmällä. Täällä lukko, että 15 milliä olisi niinku tämä. Mutta minusta se on ihan liian tiukka, että kun se on 15 milliä, niin ehkä tuommoinen 30 on aika optimi ollut itselle. En ole mitään negatiivista vaikutusta siinä huomaa. Sen sijaan niin se telan suoruus on paljon tärkeämpi. Minä olen tätä toiminut ihan tällä viisi, että minä olen tästä pultista kahtonut tuon, että paljonko siellä on millejä. Ja tällä hetkellä siellä on melkein 44 milliä. Ja sitten kun katsotaan toiselta puolella, toista nyt ollaan niin lähellä, että se on kyllä siinä. Ja sitten vetää vielä tuo taka-akseli kiinni. Virallinen momentti tuohon taka-akseliin on 43 newtonia. Se ei ole ihan älyttömän paljon. Ja myös tää nyt mulla on semmonen näppituntuma 4:3, että se saadaan niinku käsipelissä siinä. Liike, niin se on 43 on siinä. Seuraavaksi vielä nuo varmistuspultit vetästään tiukkaan tuossa kympillä ja sittenpä meillä olisi siinä. Lopuksi pannaan vielä tämä orkkisroiskari tänne paikalle. Mutta oli kyllä jees, kun jaksoi tänne asti katsella tätä videon pätkää. Ja laitahan tuonne alas tietysti sitä kommenttijuttua ja tykkää sitä vähän peukkua ehkä sinne myöskin siitä syystä, että se on signaalia mulle, että tää on ihan relevanttia materiaalia, mitä jengi haluaa katsoa. Vinkkaa myös kellekin kaverille, jos se haluaa. Tai voit kuvitella, että voisi niinku tykätä tämmöistä. Mutta nämä remontithan ei todellakaan lopu tähän. Ensi jaksossa palataan.